Digitalisaatio tulee muuttamaan tätä alaa ihan valtavasti. Eli on mahtavaa olla pioneerina rakentamassa uudenlaista välitysliiketoimintaa. Me tullaan käyttämään dataa, robotiikkaa ja teknologiaa ihan uudenlaisella tasolla, mikä mahdollistaa myös sitten meidän asiakkaille ihan erilaisia etuja verrattuna muihin kilpailijoihin. Meille tärkeintä on meidän ihmiset ja heidän työhyvinvointinsa, että millä tavalla he saavat sen vapaa-ajan ja työn tasapainotettua, miten se arki ja sitten työelämä saadaan hyvin smoothisti liitettyä yhteen. Kiinteistömaailma etsii alan ammattilaisia sekä tietysti ihan rohkeita alan vaihtajia, ketkä haluaa kehittyä meillä huipuksi.